Paadelkonkusta Jari, terve. Jatketaan näitä mailatestauksia. Tällä kertaa meillä on testaajana tässä Lyytisen Antti sekä Hyytisen Eeva. Ja Antti voisi vähän kertoa taustalta, missä tasolla pelaa ja millä pelaa tällä hetkellä. Mulla on tällä hetkellä käytössä tuo Pulpadelin Vertex 03 ja tommonen B-luokan pelaaja ainakin omasta mielestä on. Ja uusi mailaus tässä nyt etsinnässä, että pikkusen oma käsi ehkä kipeytyy tuolla Pulpadelin Vertexillä pelaatessa, niin sillä tässä mukana. No niin, pelaatko A vai B-ruutua normaalisti? A-ruutua pelaan. No niin, ja sitten Eevalta sama kysymys, taso ja millä pelaat tällä hetkellä? Joo, pelaan Starvien mailalla, on nyt hakannut sitä vuoden, niin se alkaa olla siinä kunnossa ja uutta etsinnässä paljon olen testannut ja mielellään vielä testaan. B-luokan, oletan olevani B-luokan kilpapelaaja kyllä ja pelaan tällä hetkellä vähän niin kuin molempia ruutuja. No niin. Ja tänään mailat, mitä me testataan, niin on pisaran muotoisia mailoja tuolta paremmasta päästä, eli hintaryhmä 265 € ja 400 €. Eli nyt siellä niin on aktiivipelaajan kautta kilpapelaajan kalustoa testissä, ja sillä tässä on semmoista pelaajakin, jotka osaa näitä sitten käsitellä. Ja tänään testissä olevat mailat meillä lähdetään tuolta Antin alimaista, eli siellä on Ackeronin Cobra Pegasus, 4 hiilikuitua, ja kovalla ytimellä eli musta ydin 265 hintaryhmä. Sitten sieltä löytyy Voltin 900 mailla myöskin 3K hiilikuitua, yksi kerros, mutta sitten siellä musta ydin kans, hintaryhmä 325. Ja sitten tästä paketista löytyy vielä Noxin AT10 Geniuxin 18K-versio, eli tämä kovempi versio, niin hintaryhmissä 279, katsotaan mikä sieltä löytyy palautteena. Ja Eevan käsissä olevat mailat, testin kalleen maila, eli Slasingerin Ikoni, 12K hiilikuitua kovalla ytimellä. Tämä on mielenkiintoinen tapaus, katsotaan minkälaista tuomioa saadaan siitä. Sitten sieltä löytyy ehkä varmaan testin pehmeän mailla, eli Ackeronin Furia, missä on 4 kerrosta 3K hiilikuitua, mutta siellä on ultrasofti ydin. Ja viimeisimpänä sitten löytyy Varlionin Avant Black Carbonin sarjan mailasta pisaran muotoinen maila, jossa on 2K hiilikuitu, mutta siinä on pikkusen lasikuitua mukaan, niin se pehmeämmäksi tekee sitä tuntumaa. Niin nyt alkaa pallottelut ja mätkimiset tästä ja katsotaan lopputuomioita, että mihinkä suuntaan menee.
No niin, ja sitten on mailat löyty läpi Eeva ja Antin toimesta. Ja lähdetään tästä Antin puolta käymään mailoja läpi, niin vähän niin kuin yleiskommentti, että Antti ensin Noxin maila, AT10 Genius 18K, mikä fiilis jäi? No maila tuntuu aika kevyeltä ja siis helppo pelata, aika pehmeä on maila, mutta että ehkä omaan käteen niin jäi pikkusen tehottomaksi ja tuntui, että ei saanut oikein vauhtia palloista hyvin. Joo. Palloista semmoinen kommentti, että oli aika käytetyt pallot tuossa kopassa, että vaikuttaa vähän ehkä noihin lyönteihin ja pomppuihin sitten, mutta jos Noxia nyt mietitään, niin kenelle suosittelet sitä? No ehkä semmoiselle kumminkin aktiivipelaajalle. Et maila on kuitenkin helppo pelata, mutta et sillä saa kyllä myös tehoja ja kierrettä luotua, että semmoiselle aktiiviselle pelaajalle. No niin, haluaako Eeva lisätä Noxista jotakin? No mun maku ehkä jokseenkin pehmeä, tosi johtuu ehkä siitä, että on viime aikoina kokeillut enemmän semmoisia kovempia mailoja. Mutta jollain lailla helppo maila kuitenkin. Ehkä peruspelaaja, aktiivipelaaja pärjää tällä hyvin. No niin, pannaan Noxi sitten poikkeen siitä ja sitten siinä näkyy Varlionin Black Carbonin Avanti eli pisaramuotoinen mailla, niin siitä kommentit Antille. No tääkin on ehkä, mitä muita Varlioneita itse on testannut, niin tää on ehkä kevyemmistä päästä niistä. Ja niin kuin tuttua Varlionia on, niin sweet spot on vähän pienempi kuin näissä muissa testimailoissa, mutta ihan miellyttävän tuntuinen maila oli ja niin kuin hyvä tasapaino kuitenkin siinä mailassa löytyy. Ja hyvin sai kierrettä mun mielestä. Ehkä vähän niin kuin tehoton taas sitten omaan makuun. Kenellekä suosittelet mailla? No tää on kanssa menee varmasti sinne niin kuin aktiivipelaajan suuntaan, ehkä vähän semmoiselle hyökkäävämmälle pelaajalle kuin toi Noxi. Ja lisätään tuohon Antin kommenttiin, sanoi, että vähän kevyemmän tuntunen toi itse asiassa oli kevein näistä testeristä, 358 oli ton paino. Haluaako Eeva lisätä Varlionit jotakin? Joo, mä oon kanssa noita muita Varlioneja testannut. Tässä on ehkä sweet spot on tosiaan moniin muihin mailoihin pienempi, mutta Varlioneista tykkäsin tästä eniten, eli on niin kuin mun käteen helpoin. Mutta vaatii aika tarkan osuman, eli myös ehkä sitten taitavamman pelaajan mailla kuin aloittelijan. No niin. Sitten Antin käsissä on seuraava tuossa, niin Voltpadeli 900 ja siitä kommentti. No tää on kyllä sitten jo ihan miehekäs maila, että tällä kyllä niinku, tosi napakan tuntunen, niin tällä kyllä tuntui lyönti lähtevä ja varsinkin kun osuu hyvin sweet spottiin, niin sai kyllä tehoja irti ja kierrettä saa hyvin luotua, niin tää on kyllä ehdottomasti näistä testimailoista niin mun suosikki, että mä ottaisin näistä itselleni. Tähän tiivisti aika nopeasti sen, en kerran kysymystä esittää. Mitäs Eeva tykkäsi Voltin 900? Joo, mä tykkäsin. Eli ehkä just johtuen siitä, että noin napakat mailat on ollut nyt mun makuun, mutta toi sweet spot on mulle huomattavasti helpompi kuin esim. Varlionessa monessa. Ja painokin lienee sopiva, että ei rasittaisi kättä toisin kuin jotkut kärkipainoisemmat. Joo, 900 tasapainot on kyllä onnistunut, vaikka se on kärkipainoinen maila. Se ei ole ihan niin painavaksi tehdä kuin on miesten versio. Eli tuosta on tulossa tonninen versio sitten, joka on miesten virallinen malli. Tuo on niin kuin huippunaismalli tai naispelaajan maila. Mutta se, että mukava kuulla, että Volttikin miellytti teitä. Sitten lähdetään tänne Eevan käteen puolelle katsoa, niin otetaanko sininen maila, eli Ackeronin Furia. Miltä siitä jäi fiiliksi? No mä en pääse näiden Ackeronin kahvojen kanssa yhteistyöhön, koska tää on mulle vähän liian tämmönen kulmikas. Se koskee kaikkia näitä, joten siitä syystä ehkä mun valinta ei ole Ackeron, mutta mä tykkäsin tästä, tää on niinku semmoinen helppo maila. Tää on jollain lailla pehmeä, mutta kuitenkin että sitä lyöntiä on helppo tehdä. Varmaan sweet spot on sitten näistä kaikista se isoin. Ja näissähän on omanlaisensa ääni näissä Ackeroneissa, mutta mua se ei tässä nyt haitannut kuitenkaan. Suht helppo maila. No kenellekä suosittelet mailla? No menisikö tää ihan peruspelaajalle? Kilpapelaajista en ole varma, se on varmaan nyt vähän makukysymys, kuka minkäkinlaista tykkää, että saako esim. Miehet tällä tarpeeksi potkua. En tiedä. Potkusta kysytään tästä vierestä, että mitä sä tykkäsi. Mitäs Antti kommentoi tuohon maille? No tosiaan tuntuu, että koko maila on sweet spottia, että en tainnut yhtä virheosumaa lyödä omasta mielestä ainakaan, kun tuntuu, että aina se osuu hyvin se pallo tuohon mailaan, että vaikka todellisuudessa varmaan muutama menikin aika sivuun, mutta aika niin kuin helppo pelata, antaa paljon niin kuin anteeksi ja tosi pehmeältähän se tuntui silleen, mutta niin kuin helpolta pelata ja kyllä varmasti hyvä maila on toikin. Ilmeisesti oli yllättäviä tehoja, ainakin tuossa lyöden aikana tuli semmoinen kommentti sulla, että niin yllättää vähän, että tehoakin löytyy, vaikka niin tuntuu erilaiselta. Joo, kyllä se niin tuntui tavallaan
vähän tehottomalta, mutta sitten siinä oli jotenkin semmoisia piiliviä kykyjä, että niinku, ehkä se tulee sitä mailan helppoudesta lyödä, että sillä kyllä niinku kuitenkin lähtee sitten. Se on semmoinen joustavan tuntunen toi maila, että se tuntuu, että se antaa periksi, mutta sitten se oikein kimmottaa sen pallo eteenpäin, että kyllä sillä niinku lähtee kuitenkin. Noniin, sitten sieltä otetaan toinen Ackeron eli Pegasus Black Edition, niin sieltä tätä Cobra Pegasus. Eevan kommentit. Tää oli kovempi kuin toi toinen maila, mutta mulle tää tuotti siis vaikeuksia. Sweet spotti on varmaan riittävän kokoinen, mutta joku tässä nyt oli, että meistä ei tullut niinku pestiksiä. Eli tuntui, että jouduin tehdä työtä lyödäkseni palloa kenttään. Voidaan osin ehkä pistää myös palloja piikkiin tämä homma, mutta joku tässä nyt ei mun makuun ollut. Eli vaikea maila oli sinun käsissä. No niin. Ei ehkä vaikea, mutta joku sen suuntainen. No niin, mitäs sitten Antin kommentit? No on se vaikeampi maila kuin nämä muut osa näistä mailoista, mutta itse tykkäsin tuosta tuntumasta, se oli ihan hyvä napakka tuntuma ja ihan semmoinen jämäkäoloinen maila ja tasapainokin tuntui ihan hyvältä, että kyllä sillä sai hyviä osumia kyllä. Kumpiko kommentoi, että kenelle suositellaan mailla? Antti. No ehkä toi menee vähän enemmän semmoiselle kumminkin lyöjäpelaajalle ja semmoiselle aktiivisemmalle pelaajalle. Hyvä ehkä kontrollimailla, kumminkin ehkä pikkusen hyökkäävämpi mailla, niin semmoiselle, sanotaanko näin, että kontrollipelaajalle, joka on pikkusen myös aggressiivinen. No niin, ja sitten viimeisenä testin kallein mailla, eli Slasingerin ikoni. Ja Eevan kommentit. Se oli hyvä, mä tykkäsin. Mä ehkä valitsisin tän tai tuon, jompikumpi. Mutta tää tuntuu kevyemmältä mun käteen, koska mä helposti aistin semmoisen kärkipainoisuuden mailassa. Niin tässä sitä ei niin tullut. Ja tällä sai napakat lyönnit kaikin puoli. Tykkäsin. No tuossa Eevan kommentista ottaa huomioon, että oli ainut testin kovalla ytimellä oleva mailla, toki vielä 12K hiilikuitto, niin pitää ollakin aika napakka tuntuma, mutta sieltä ne tuli kaikki pakettiin. Mitäs Antti? No mäkin tykkäsin tosta ja niin arvoin näiden 2 mailan väliltä, että mikä tuntuisi niin parhaalta, mutta sitten kallistuin kuitenkin tähän, että toi on ehkä vähän just semmoinen kärkipainoinen maila sitten, että pikkusen ehkä jotenkin kontrolli tuntui tällä mailalla niin kuin helpommalta tällä voltilla sitten, että vähän itsellä ollut välillä käsikipeä, kun ollut kärkipainoinen maila nyt ja paljon pelaa, niin sen takia ehkä niin kallistui sitten enempi tähän itse. Mutta kilpapelaajan maila kyllä ehdottomasti. No niin. Ja Anttihan paljastikin, että hänen mielestään paras mailla tästä porukasta oli Voltti 900. Eeva, päätyykö se nyt tähän Slasingeriin? No valitaan nyt tää kuitenkin. Joo, no niin. Tää on hyvä. Ja sitten kysytään vaikeampi kysymys. Mikä oli teidän mielestä testin huonoa mailla? Mikä teitä miellytti kaikkein vähiten? Antti? No mä sanoisin, että toi Ackeronin, mikä sitä nimi? Furia RC. Furia RC, että se tuntuu niinku semmoiselta ehkä liian jotenkin helpolta ja kumminkin tehottomalta ja semmoiselta vähän oudolta niin kuin omaan makuun toi maila ja kahvakin tuntui niin hirmu lyhyeltä, itsellä on iso käsi, niin sitten tässäkin on pikkusen pidempi tässä voltissa, niin ehkä se tuntui kevyen oloinen maila sitten. No niin, mites Eevalla? Mikä oli heikoin lenkki? No joo, kallistun ehkä tuohon samaan kuin Antti, että toi Ackeron ei nyt tällä kertaa. Vähän ehkä semmonen pehmeä ja jäi pliisuksi niin sanotusti. Kyllä, ja tietysti tähän testiin, kun mailat aina valitsen henkkohtaisesti, niin tänne otetaan niin kuin molemmat päät, niin se oli testin pehmeä mailikin. Ehkä sieltä korostuu nyt, kun on tasokin korkeamman. Sitten onko teillä vielä heittää tämmöinen positiivinen yllättäjäkommentti? Oliko joku maila, joka yllätti ihan takaa vasemmalta jollain tavalla? Vai onko se nyt käsissä ne mailat, mitkä on ne yllättäjät? No joo, tästä tietysti on paljon sun kanssa keskusteltu, että tämä voltti voisi olla mun makuun ja osasit kyllä olla oikeassa, että tämä ei ollut sille ennakkoluuloja kylläkään, mutta tämä tuntui niinku kyllä yllättävän hyvältä ja itse tosi hyvältä. Kiitoksia vaan, että tähän sitä työkseen tehdään, niin yrittää arvioida pelaajatasoa ja mailla luokituksia. Entäs Eeva? No joo, molemmat on mulle kyllä uusia merkkejä näistä, joten molemmat yllättää positiivisesti, että voisin lähteä jommankumman merkin matkaan. Jos ne yllättää positiivisesti, niin yllätti minuttiin positiivisesti, koska molemmat mailat on 2 viimeisintä merkkiä, mitkä me on lanseerattu. Löytyy meidän verkkokaupasta toki tuotteet. Mutta sitten, hei, kiitoksia Eeva, kiitoksia Antti. Kiitos. Ihan mahtavaa oli saada teidän kommentit tämmöiseen videoon. Ja jokainen tietää, mistä löytyy meidän verkkokauppa ja mailaa löytyy sieltä. Laita kysymys, jos haluat vinkkiä. Ja Padel Savo toimii aina meidän kanssa yhteistyössä näissä videoissa. Niin kiitos teille molemmille. Kiitoksia. Moro!